Moi! Tänään kerron, kuinka saat käyttöösi Haga-Helian raportointimallin yli 5-sivuiselle dokumenteille nopeasti. Aluksi lähdetään liikkeelle lataamalla Haga-Helian raportointimallin ohje MyNetistä. Tämähän löytyy osoitteesta mynet.haga-helia.fi. Kirjaudu sisälle palveluun. Seuraavaksi valitset opiskelu, harjoitustöiden raportointiohjeet ja täältä valitset ohje pitkien raporttien laatimiseen, yli 5-sivuiset raportit. Tässä kohdassa kannattaa mieluiten avata tiedosto Microsoft Wordilla, jotta muotoilu säilyy oikeanlaisena. Seuraavaksi sinun tulee poistaa malliteksti, jotta saat pohjan käyttöösi. Tämähän tapahtuu viemällä kursori ensimmäisen tekstisivun alkuun. Tämän jälkeen rullaat dokumentin loppuun ja painat Shiftiä pohjassa hiiren vasemmalla. Tämän jälkeen poistat kaiken tekstin painamalla Deleteä. Yleensä harjoitustöissä ei tarvita myöskään englanninkielistä tiivistelmää, joten voit poistaa tekstin, jonka jälkeen valitset tulostumattomat merkit näkyviin. Seuraavaksi viet kursorin breakin kohdan päälle ja painat Delete. Nyt sinulla on valmis pohja pitkille raporteille. Tallenna tämä nyt pohjaksi itsellesi tulevia töitä varten. Tämähän tapahtuu valitsemalla File, Save As, Format ja täältä valitset Word Template ja nimeät sen haluamallesi tavalla. Voit painaa Save.